Tää on varmaan mun 3. kerta, kun mä yritän tehdä konivlogin. Tämä kerta mä oon ollut nössä ja mä en oo viittänyt kuvata sitä loppuun. Joten 3. kerta yritän sanoa. Ja kreditit Saidolle, että saan taas motivaatiota tehdä tän. Okei, nyt on keskiviikko. Ja mä sain mun maailman cosplayin, niin nyt mä oon 2 vaiheella. Pistänkö mä... Pitää taas zoomaa mua, okei. Et pistänkö mä kokomin? Tuolla näkyy asu. Vai maamaan? Mä pistän maamaan. Se selvis. Ja matka on alkanut. Takas ystäväni. Ja mulla on Se on joku fusi, mutta ei sano. Se nimi on joku fusi pitkulla. Mulla ADHD näissä. Kertoo tää. Niin siis me oltiin menossa ulos. Niin yksi mun kaveri sanoi, että hei, Namikolings meni just ohi. Niin mä juoksen niinku sen perään ja mä pyydän, että hei, saisinko mä kuvan? Ja hän niinku luonnollisesti meinasi sanoa, että ei tässä. Mut mä selitin hänelle mun tilanteen, että mä en pääsisi hänen meet and greetiin, en ehtisi. Ja se sanoi, että no siinä tapauksessa se on okei. Ja me otettiin selfie ja te ette käsitä, kuinka iloiseksi se teki mut. Sä menet eka tuossa. Näin. Yhteinen. Jalat, legit huutaa hallelujaa. Ja meillä on mennyt sittariin. Apua. Ja sä sanoit mulle. Mitä fiilis? Sattuu ihana saatanasti. Sama. Mulla on aina ollut tosi huonot jalkapohjat, mutta niihin ei ole koskaan sattunut näin kovaa. Onko ees rikas? Oikeesti on joko järki. Onko ees rikas? Vasti nenderoitiin. Ihan pakko tulla. En tiedä kenen se osuu se kamera. Nyt on pakko kuvata. Niin tonne autoon. Älä. Kyllä sinne mahtuu. Ei mä mahdu. Mahdu. Jos toi ei mene ton sisään, niin mä menen. Mulla on tämmönen No, Mä mahun tonne Peet. Kyllä. me vaan. Menkö sä? Jos mä voin kokeilla mennä sinne. No niin, kokeile. En. No niin. Oota, mä tarvin 2 kättä.
jaa tähän. Paras. Nyt on koni ohi. Oli ihan superhauskaa. Oikeesti varmaan yksi parhaimmista koneista, missä on ollut. Kiitos, että katsoit tämän videon. Ja kiitos kaikille, jotka kehu mun cosplayt tänään ja joiden kanssa mä juttelin tänään. Te kaikki olitte niin ihania ja sweet.